lasten ikioman Nassesedä. Tällä kertaa Nassesedällä on kyllä lähinnä asia niin kuin aikuisille, mutta rakkaat vanhemmat, jos nyt sattuisi joku kersä siellä television ääressä olemaan, niin Nassesedä tulee puhumaan tämän asiansa ruotsin kielellä, ettei lapset ymmärrä. No, nythän kävi sillä lailla, että Nassesedällä tämä ammatinvalinnan ohjaus meni siis aivoposkelle. Nämligen nu är det så att om jag endast näen siis näitä mukuloita, lapset ja börjar heti att få näitä näppelöitä alla min plats. Jag tycker inte i min bädd jag måste skrapa hela natten. Jag kunde inte släppa. Nenä tulee niin painavaksi, jos ei sitä välillä pöylitsee pösyttää. Joo, tämmönen on minun story. Siis tämä ammatinvalintatoimiston tietokone oli mennyt tsikeliin. Siis eipä hunto, että kun ne oli tulkenut tätä plusjohtoa sinne miinusreikään, niin se näyttää väärää arvoa. Ja tässä sitä ollaan. Koko kansan, kaikkien lasten ikioman Nassesedä.